Mutta mennään sitten seuraavaan, päästään Espoon puolelle tuonne Keilaniemen asemalle, joka sekin kyllä niin kuin ihan omanlaisensa asema ja hyvinkin niin kuin erilaiset materiaalit kuin vaikka siellä seuraavalla Aalto-yliopiston asemalla. Niin Hannu, mikä merkitys näillä pintamateriaaleilla on ollut tämän ilmeen, niin kuin, että on saavutettu se tietty ilme? Niin, no tässä on Keilaniemi haluttu korostetusti tehdä tällaiseksi ikään kuin bisnesympäristöä kuvaavaksi lupaukseksi. Sieltä ylhäältä löytyy sitten nyt ja tulevaisuudessa vielä enemmän tämmöistä aika korkeatasosta toimistoympäristöä, liikerakennuksia, nimenomaan tällaista, voisiko sanoa, niin kuin kovaa kiiltävää. Ja sitä materiaalimaailmaa tässä on sitten viljelty, lasia, terästä, tämän tällaista. Kaikki on kuitenkin sitten materiaalivalintona sellaisia, mitkä noudattaa sitä periaatetta, että ne on kestäviä, helposti hoidettavia, uusittavia. Joo, tämä jotenkin tämä Keilaniemi, kyllä se osui heti tuosta laiturilta tullessa jo siihen niin kuin mun mielestä tosi hyvin siihen ympäristöön. Et mietitään, että siellä on niin kuin Helsingin pörssin vaihdosta ihan valtava osa ihan sillä pienellä alueella. Ja sitten nämä kaikki kansainväliset ihmiset, joita siellä niissä isoissa yrityksissä, joiden kieli on englantia, jotka toimii kansainvälisesti vaikka kuinka monessa maassa ja niin edelleen, niin musta on jotenkin siistiä, että se on jotenkin huomioitu tuossa. Ja kyllä tämä bisneshenkisyys on tässä ollut niin kuin suunnittelussa aika paljon esillä. Mä muistan itse silloin aikanaan, kun tätä asemaa rakennettiin, niin sitäkin mietittiin, että pitäisikö sinne laittaa menemään pörssikurssit tuonne jonnekin näytölle. Mä liukuportaita alas, niin käytät senkin hetken jotenkin tehokkaasti ja katsot niitä kurssia siinä sitten samalla. Itse asiassa tässä niin liven aikana kannattaa lähettää myöskin meille kysymyksiä. Me vastataan joko tämän liven aikana tai sitten myöhemmin, vaikka ensi viikolla. Mutta meillä on tullut myöskin ennakkoon kysymyksiä ja meiltä on kysytty, että Keilaniemessä käy paljon kansainvälisiä vieraita, koska siellä on paljon firmoja. Onko asemat herättäneet mielenkiintoa Suomen ulkopuolella ulkomaalaisissa vierailijoissa ja onko siitä tullut palautetta? Omasta puolesta voi ainakin vastata, että kyllähän niin kuin Keilaniemen toimijat on niin kuin huomanneet sen, että se on kiva, jos ohjeistaa vaikka tulemaan lentokentältä julkisilla, niin tämä asema on niin kuin tällainen näyttävä ja edustava. Että siitä on tullut ihan hyvää palautetta näitä Keilaniemen toimijoilta, mutta onko sulle Hannu tullut? No, mulle ei suoraan ole tullut kyllä, että kyllä ne on kanavoitunut varmaan sitten Länsimetroon, mutta kyllä mä tiedän, että ulkomaisissa arkkitehtuurijulkaisuissahan on kyllä kiinnitetty huomiota näihin asemiin, kaikkiin ja tietysti joihinkin sitten ehkä enemmän kuin toisiin, mutta koko linjahan on niin kuin huomiota herättävän hieno noin kansainvälisesti ottaenkin ja kyllä se on responssia saanut. Joo, ja valaistuspalkintojakin on tullut tosiaan 4 kappaletta, yksi taas on kansainvälinenkin, että se on kyllä sillä tavalla huomioitu. Se on muuten totta, että nuo valaisimet jotenkin on, siellä oli poikkeuksellisen paljon todella hyvin kelattuja valaisimia. Sitten niin kuin ei tullut ehkä ajatelleeksi kaksemmin, että julkisessa tilassa on silloin aika iso merkitys, että miten ne valaistaan, etenkin maan alla. että tosi kyllä hienoja juttuja. Ja Suomihan tietysti design-maanakin, niin mun mielestä on aika siistiä, että me tehdään juttuja, jotka pohjaa sellaiseen osaamiseen, mitä täällä on, mikä täällä on maailman huippuluokka. Näillä erikoisvalaisimilla otetaan niin kuin tietysti katsojan huomio, mutta todellisuudessahan se on niin, että suurin osa siitä valaistuksesta on toteutettu niin, että valaisimet itse eivät näy, mutta niillä luodaan sitä tilaa. Just. Ja valaistus liittyy myöskin turvallisuuden tunteeseen, että ne ei saa niin kuin olla se pimeitä tai jotenkin nuhjusia, vaan pitää valaista hyvin ja opastaa sitäkin kautta niin kuin sitä liikkumista siellä asemalla. Keilaniemen asema on tällainen jakaja-asema, se on siinä kaupunkien rajalla ja se jakaa asumista ja työntekoa ja muuta. Niin, miten sä luulet, Riku, kun mainitsit tuossa, että ei ollut Espoossa hirveästi asiaa, niin miten tämä vaikuttaa, tämä metro, siihen, että helsinkiläiset ja espoolaiset liikkuu niin kuin rajan yli enemmän? No kyllä mä luulen, että se vaikuttaa. Kyllä mä luulen, että totta kai se vaikuttaa. Hyvä esimerkki, kun mä oon viettänyt itse lapsuuden ja nuoruuden ja asun nytkin Puistolassa, radan varressa, Pohjois- tai Koillis-Helsingissä, niin mä joskus yllätyin, miten lyhyt matka siitä on Kontulaan. Vaan muutama kilometri, mutta en muista nuorena koskaan menneeni Kontulaan, koska sinne olisi matkustettu siis keskustan kautta. Ei siinä ole mitään järkeä. Miksi sinne itään olisi matkustanut tunnin, kun samassa ajassa pääsee jo niin kuin moneen muuhunkin paikkaan. Ja tää
poikittaisliikenteen ainakin silloinen puutos niin vaikutti mun mielestä siihen, miten me liikuttiin. Että onhan se tietysti ihan eri asia, jos pääsee muutamassa minuutissa kaupungista toiseen. Joo, se helppokäyttöisyys, että metro on kuitenkin aika helppo, kun verkkaa sitten, että pitäisi ruveta bussilinjoja katselemaan tai muuta, niin kyllä se metro, eikä tässä nyt tämä linjastokaan niin kovin vaikea ole täällä meillä pääkaupunkiseudulla. Tämä on semmoinen, että me mietittiin joskus, että pitäisi tehdä semmoinen T-paita, missä on niin kuin Helsingin metro ja joku suurkaupungin metrokartat. Kyllä. Että asiat voi tehdä simppelisti ja toimivasti.